Tuntuuko siltä, että tiimin sisällä ei oteta vastuuta, ettei saada riittävästi aikaan? Silloin olet alisuorituksen ansassa. Jos tiimissä vältetään epämukavia keskusteluja, syntyy alisuoritus. Pitää saada syntymään kipinä. Sopikaa kunkin roolit ja roolin tavoitteet. Keskustelkaa säännöllisesti työn edistymisestä vaikka digitaulua hyödyntäen. Ollaanko huolissaan työkaverien odotusten pettämisestä? Hyvässä tiimissä näin on. Jaetun vastuun kulttuuri syntyy tiimiläisten yhteisistä tavoitteista. Vastuuta ei pidä sälyttää vain tiimin vetäjälle. Haastavatko tiimiläiset toisiaan suunnitelmista ja lähestymiskulmista? Ilman haastamista ei kehitytä. Lääke tähän. Sopikaa rakentava ja ystävällinen tapa kyseenalaistaa ajattelua. Palautetta voi antaa rakentavasti ja innostusta lisäävästi. Näin vältät tiimissä alisuorituksen ansan.